alkaa napsaa, kun hommat taas natsaa. Edes juhlat raskaat, kyl artisti maksaa. Levottomat jalat, ela pelottamaan rajat, kun me nostetaan mukia. Ei siihen tarvii klubia. Pullo kiertää ku pappi bordelli. Loppuillat on aiota ongelmia, kun me mentiin ääntä kohti. Kammokapasee tää taas johti. Perjantai ja sunnuntai välinen yö. Onneks tää ei oo vieläkään mun päivätyö. Viikon